viljelemään. Ja nyt on Joona Karla hyvin peitolla. Ollikainen on älyttömän vapaana keskellä. Hyvän tontin rakentaakin itselleen ja paluu pallon. Suti sisään paluuottelussaan Akseli Pöyhtäri. Pöyhtäri varastaa otsikoita nyt Joona Karilalta ja iskee siis omassa comebackia pelissään Kastellissa ottelun avausmaali. Kakko vastaa Jalo ja Laaksonen. Pallo Vänttilälle, Kakko. Keskustassa Vänttilä. Vänttilä ottaako vielä Karjula mukaan? Ei saa aivan perillä asti syöttöä. Karjula. Vänttilä. Vänttilä. Vänttilä tasoittaa pelin yhteen yhteen. 26 sekuntia se ottaa toisen erän alusta, kun Ollos tulee porteista todella tyylikkäästi. Ja Joona Karjula ottaa myöskin syöttöpisteen kivi Vänttilän kauden 11 osumaan. Ja näin on hänen pistesaldonsa Ollos palussa. Avat iäs. Okkonen. Keskustassa Vänttilä ehti vielä ottamaan pallon haltuukin ja laukoon, mutta Eero Jalo peittää pari todella isoa peittoa turkulaisilta tällä alivoimalla. Siinä tuli oikeastaan nyt ensimmäistä kertaa niinku muodossa. Nyt on Karjula tontti ja pallo pomppii sisään! Tervetuloa takaisin Joona Karjula ja hän tekee Markus Huhtimot ja antaa itselleen aplodit. Joona Karjula on palannut ja sekös miellyttää oululaista. Anteeksi, korjaan minuutti 45, ensimmäinen kakkonen Eetu Jäksen 4 minuutista päättyy aivan näillä näppäimillä. Laaksonen, Lindroos. Keskustassa Jalo ja Jalo iskee pelin tasoihin. FBC Turku on ollut erinomainen ylivoimajoukkue tällä kaudella ja se näkyy. Ensimmäinen minuutti ylivoimasta mennyt, Forsman, Laaksonen. Levittää Jalolle ja Jalo iskee toisen maalin peräjälkeen. FBC Turku takaisin maalin edelle Eero Jalon kahden maalin voimin. Joo, että siinä Jalo tulee hyvin sieltä taustaa niin kuin pitkältä matkalta. Ja FBC Turku peliä avatessaan. Haudanlampi Rehu pelaa nyt pallon suoraan Miika Hämäläiselle viivaan, mutta Koivisto haistaa veren ja lähtee saman tien perään. Koivisto ei saa tästä riistoa, vaan Hämäläinen levittää Urningille. Tuononen aivan yksin on takatolpilla Matias Kallio, mutta syöttö ei tule perille. Urning voittaa Nissilän tässä väännössä. Ja Tuononen vie FBC Turun 4-2 johtoon. Nyt on turkulaisilla henki päällä. Kolme salamamaalia. Ensin kaksi peräkkäistä ylivoimalausumaa ja sen jälkeen seuraavassa vaihdossa. Väkkärän Nikolas Laaksonen juoksu kilvassa. Vielä 40 sekuntia ylivoima-aikaa. Jäljellä Kakolle paikka ja Kakko kaventaa. Roope Okkoselta hieno syöttö ja näin astuu myös nuori tähtipuolustaja esiin, kun häntä tarvitaan. Ja toinen ylivoima maali peräjälkeen Oulun Luistin seuralla. Joo, ettei varmaan ole mikään tuommoinen. Pääkangassa ja selässään ja selvittää tämän paineen. Kakko. Levitys Okkoselle. Pitkä vaihto menossa Oulun ykköseltä, mutta se saa vielä pallista peliään hieroa. Jäs. Lindroos on riistää, Vähäkangas virittää ja virittää 5-3. Se on erittäin halpa maali ottaa omiin tässä vaiheessa peliä ja turkulaisvieraat palaavat kahden maalin johtoon. Joo, että siinä sattuu iäkseen Eetulle hankala tilanne, että joutuu siihen tuplaukseen ja ei pääse siitä sitten enää pallokassa pois, että siinä PClle hyvässä paikassa riisto. Jalolle kaksi maalia, Lindroosille kaksi syöttöpinnaa. Näin ottaa Oulussa aikalisän jälkeen maalivahdin pois. Kakko Lukkarille ja Lukkari saman tien 4-5. Tärkeä maali sekä Oulussille että Olli Lukkarille itselleen. Ja siinä tuntuu putoavan melkoinen elukka selästä, kun Olli Lukkari viimeistelee kauden 4. maalis. Joo, tosi hyvin oli. Joko oli ihan varmasti, voi olla jopa sovittukin, että pelataan tolleen. Tai sitten monta ei saa, mutta yksikin riittää. Yleisö pidättää hengitystään Kastellin monitoimitalolla. Joona Karjula pallon takana. Okkonen Kokkola UK-maalin editse. Kuutsa vetäytyy kulmaa suojaamaan. 5 sekuntia jäljellä Vänttilä. Vänttilä Okkoselle. Okkonen lauo. Okkonen lauo. Kulukkarille paikka keskustaa. Hän vetää pallosta ohi. Ja FBC Turku ryöstää täydet pisteet Kastellin monitoimitalolta. Se voittaa sen F-liigataipaleen ensimmäisen vierasottelunsa Oulussa ja kasvattaa pistepottinsa 13.